me saatiin Sami tähän nyt sanoa mielipide näistä kulmakarvahommista, kun mä oon edelleen sitä mieltä, että kyllä mä voin naisten kulmakarvat polttaa, jos mä haluan. Mitä mieltä sä oot, Sami, tästä asiasta? Sano nyt säkin sun mielipide, kun mua niin morkataan tässä. Sano nyt! Äkkiä! Sano! En mä jaksa koko päivän odottaa. Kato, yleisö odottaa. No mä oon erittäin vahvasti sitä mieltä, että kulmakarvat ovat naisen kaunein elin, osa niiden naamasta, tietsää. Mut niinku, en mä osaa tähän niinku sanoa henkilökohtaista mielipidettä sillä, että onko sä väärin tehnyt, koska... No niin, mutta älä nyt siinä selitä. Kato, miksi et sä voi sanoa ihan suoraan mulle? Kyllä mulle voi kato suoraan sanoa vähän, niin noin, vähän herkistellä sanoa. No, jos suoraan sanotaan, niin kyllä mä oisin samalla lailla tehnyt, että kun... Siinähän on kato näin se juttu, että... Kyllä kato, nainen tykkää, jos sitten niin kuin mennään sillä lähelle ja varsinkin jos on tällainen kuuma polttava tupakka ja se on vähän kato antaa hehkumaan siihen tilanteeseen. No kato homot! Kyllä nää kato, Sami tietää. Kuulit sä miten se sanoi mulle, Hei, sä oot kyllä sellainen... Hei, nyt Tapsa, hei, rauhoitu. Tässä on niinku Suomi katsomassa tätä koko toimintaa, et sä voi niinku tälleen hei oikeesti sun mielipidettä tuoda julki tällä, että kaikki loukkaantuu, Suomi loukkaantuu sun puolesta, sä tuut tänne nöyryyttään ittees ja sä nöyryytät Sailan ja sä nöyryytät samalla Marjankin ja... No onks sä samaa mieltä sit taas vai? No kyllä mä vähän sillä ajattelen, että kyllä sä itteestä sä nöyryytät, ettei ei tässä muuta voi kyllä sanoa. Niin. Nää homot on sitä mieltä, että siis mä nöyryytän täällä itteeni. Mitä sano sä nyt vielä viimeinen sana tää homma? Mä oon vaan Sami, että en mä niinku sillai mielipidettäni uskalla sanoa, että kyllä, no mulla nämä vahvat kulmakarvat löytyy, niin kyllä ei mua haittaisi, jos sä vähän polttelisit niitä. Niin. Ai, no sä oot tollanen herkkä poika. Kyllä mä voi kuule, mä oon sellainen homopoika, että kyllä mä voin suakin kuule joskus tulla polttelemaan näillä tupakoilla, että kyllä sä nyt pysy kuule vähän aikaa vielä Sami aisoissas, niin kyllä mä suakin tuun sinne baariin iskeen. Sitä mä oon kuule aina tässä Tapsa halunnutkin, että mä en oo vaan sitä suoraan sulle uskaltanut sanoa tälleen päin naamaa. Että ihan Suomen edessä voin kyllä käsi sydämen sanoa, että mä tykkään susta ja hirveästi Tapsa, että mä oon sitä mieltä, että sä teit aivan täysin oikein Sailalle. Siis sä oot niinku, sä oot sellainen naisten mies, että huhu. Saanko sanoa mielipiteitä tähän väliin? Ei, tästä ei tule kyllä nyt yhtään mitään oikeesti. Mä en jaksa katsella tuollaista touhua. Tää niinku menee ihan överiksi tää, että Sami niinku tulee tähän sellai puolustelee tätä sun kulmakarvan juttua. Ei niinku, siis Tapsa, kato mua silmiin. Kato mua Tapsa silmiin. Älkä sä Sami siinä nyökytte. Älä ollenkaan. Lopeta nyt tuijota mua tolla sun kiimaisella katseella, mä en homma. Tapsa kuuntele mua vähän aikaa. Et sä voi tehdä noin. Mä sanon se sulle nyt viimeisen kerran. No kuule! Siis sähän sanot mitä tahansa, mutta Sami on mun puolella. Onks sä? En kuule, siis ei yleisökin hurraa tuo niinku tolle Tammiselle, että en mä kyllä Samin puolella siis ainakaan oo, että... Niin... On tää kiva, että nää on mun puolella. Joo, Sami. Niin sulla on kyllä... Joo, ei tässä voi muuta sanoa, että mä oon kyllä ihan hermostunut tässä, että sun edessä on jotenkin vaan niin hyvä olla. Ai jaa, siis Sörkytäkin kunnolla tässä homoilee vai? No kyllä mä vähän tässä ala homoileen tollasen ukon edessä. Pienempikin alkaa homoileen.